teollisesti valmistettujen massatuotteiden lisäksi Suomesta löytyy yrittäjiä, jotka vaalivat käden taitoja ja voivat tarjota kuluttajalle yksilöllisyyttä. Me ollaan Uudenmaan kadulla Hope Hat-nimisessä hattukaupassa. Tää on aivan paratiisi ihmiselle, joka rakastaa hattua, niin kuin minä esimerkiksi. Mikä sulle on tärkeää tässä työssä? No ehkä se, että saa tehdä erilaista ja se, että pyrkii erilaisuuteen, koska on niin paljon ihmisiä, jotka ei halua niin kuin massatuotantoa. Ja mitä enimmässä määrin, niin ihmiset haluaa erottautua joukosta ja pitää uniikkia tavaroita, ja niitähän ei taas tavarataloista saa. Helena, miksi susta tuli käsityöläinen? No se lähti varmaan siitä, että mä oon enemmän semmoinen tekijätyyppi, että mä haluan luoda jotain uutta. Että mä koen itteni niin kuin siinä paljon paremmaksi kuin jossain monessa muussa asiassa. Ja varmaan se, että pitää olla niin kuin luontainen lahjakkuus tietyllä alalla. Et toisaalta, että jos mä osaan tämän hyvin, niin miksi mä en tekisi tätä? Sen pituinen se tällä kertaa. Neiti Groove kiittää seurastanne ja tarjoaa vielä lopuksi maistiaiset seuraavan jakson sisällöstä. Näkemiin! Thank you.